Viime vuosi 2016 oli itsellesikin varsin työn täyteen ja työllä se siitä varmasti ehkä sellaisena yhtenä osoituksena juurikin tuo Seliseli-albumi, mutta jos katsotaan sitä prosessia, niin millaista tuon albumin tekeminen sitten itsellesi oli? No se oli tietenkin vähän erilainen kuin aikaisemmat albumit sinänsä tehdä, että mulla on kaksi lasta, niin se muutti aika paljon sitä työprosessia ja sitä kuinka kauan se kesti tehdä ja että millä lailla oli myös niinku, tavallaan niinku, aikaa paneutua ja panostaa siihen, että sillä oli niinku, omat haasteensa kyllä, että oli aika väsynyt viime vuoden jälkeen, voin sanoa, mutta tota, mä oon sitten levännyt tämän koko tämän vuoden, mitä tässä kohta puoli vuotta meni, niin levännyt kyllä, että otin takaisin, mutta se oli siis tosi erilainen ja sitten itse asiassa mulla oli tuottajana siinä Jurek, joka on täältä Kuopiosta ja just tapasin hän äitinsä, koska hän soittaa tuossa orkesterissa, niin Jurekin kanssa tein, että sillä oli niin kuin omat tietenkin haasteensa myös, kun tekee uuden tiimin kanssa ja uusien tyyppien kanssa, niin sitten siinä kestää hetken, että kaikki palat loksahtelee paikalleen. Miltä tämä tuleva kesä ja tuleva vuosi näyttää? Siellä on, voi sanoa, että paljon kaikenlaista. Muun muassa tuo Idols-ohjelmakin on tuloillaan. Joo, keikkoja on jonkun verran sille, että voi jo työksi kutsua, mutta ei liikaa, että ehdin kyllä kesästäkin nauttia. Ja sitten Idolshan, niin kuin, no meillä tuossa keväällä aletaan, että mehän tullaan kohta Kuopioonkin sit koelauluihin ja pari muuta paikkaa. Ja sitten on taas jotain Idolsia ja syksyllähän se sitten varsinaisesti alkaa sitten televisiosta. Nyt oikeastaan tämä vuosi 2017 on ollut monillakin bändeillä semmoista comebackien kulta-aikaa. En lähde nyt tässä viemään sitä varsinaisesti sille suunnalle tätä keskustelua, mutta noin, jos lähdetään pienenä aasinsiltana, niin onko Nylon Beatin aikoja ollut ikävänä jälkikäteen? No, en mä voi varsinaisesti sanoa, että ikävä, että sillä lailla mitenkään niin kuin katsoisin taakse, mutta niin kuin lämmöllä ja niin kuin sydämellä muistelen ja katselen kuvia ja joskus jotain videoita ja muistellaan Jonnankin kanssa, me ollaan aina välillä tekemisissä, niin se asuu musta ehkä joku 500 metriä, niin muistellaan aina niitä aikoja jotenkin, että oli kyllä hauskaa ja oltiin me kyllä kreisejä, siis katsoa niin kuin nyt sitä jotain meininkiä haastatteluja noita, niin en ihmettele, että ihmiset oli välillä vähän pääpyörällä siitä meidän touhusta. Niin, mutta onko edes pienellä ajatuksen tasolla käyty sitten noissa keskusteluissa sitä mahdollista comebackia joskus ehkäpä läpi? Me katsotaan, meillä on niinku tarjouksia tehty kyllä vuosien mittaan myös jonkinmoisia, mutta kaikkien palojen pitää jotenkin loksahtaa kohdalleen ja kaikkien pitää haluta sitä ja sitten olla niinku pelkästään positiivinen juttu, sellainen niinku luokkaretkityyppinen, mutta never say never.